Moikka kaikki urheilujen katsot. Tänään avataan tämmönen mysteeriboksi. Sarjasta näkyy huonot vähän. Tässä videolla on saamme tää auki. Se on aika moni tähän auki. Joku aurinkolasit. Eiku, onks nää silmälasit? Silmälasit! Menee mutsille. Joku laturi. Tämmönen, sori jos kamera ei tarkenna, mutta laturi. Joku ihmeellinen tämmönen. No miten muuta on? Kärpäslätkä, mikä suurenee tälleen aika pitkäksi. Ja sitten on vielä yksi tuote, mikä on joku nauha. No, ne oli hyvät. No, ei kun seuraavaa video. Hep!